Terve! Nyt ollaan siinä vaiheessa, että Niilon kaljat peli on tullut päätökseen pitemmittä puheitta. Tervehdys Niilon kaljat pelin kumppanit ja kaikki ihanat hetket, joita olemme viettäneet Niilon kaljat pelin parissa ja jankattu sitä peliä jo 13. joulukuuta asti, eli Lucian päivänä aloin pelaamaan Niilon kaljat peliä. Eli tuossa lukee Lempäälä ja Niilon kaljat peli on suosittu kauttamaan. Ja mitä siihen peliin tulee, niin Läppy Niilo on hankala ja todella raastava peli. Siinä pitää yrittää mennä kalja ja AP-sintti pullojen läpi. Ja se, joka saa eniten pisteitä, saa huippupisteet. Tervetuloa mukaan. Aloitetaan. No niin, Niilon kaljat pelin erikoishaastattelu. Noin 2 sekuntia jäljellä. 2021. Kohta ohi. 87% käsitelty. 95% käsitelty. Kohta on täällä. Ja voimme sanoa hyvästi Niilon kaljat pelille. No niin. Anteeksi. Nyt on sen aika, että alan valmistautumaan siihen koitokseen. Eli Niilon kaljat erikoishaastattelu alkaa nyt. Hyvät naiset ja herrat, panemme Niilon kaljat pelin päätökseen. Kyllä, nyt panemme sen pelin päätökseen lopullisesti. Kyllä. Oletteko valmiita ja aloittamaan? No niin. Niilon kaljat peli oli oikein onnistuva, mutta
siinä on yksi pointti tässä, koska Niilon kaljat-peli oli vähän semmoinen, miten se nyt sanoisi, oikein haastava. Eli nyt muistellaan menneitä ja kuluneita saavutuksia siinä pelissä. No niin. Aloitetaan siitä historiasta ensin. Eli se, että Niilon kaljat peli, siihen minä törmäsin sattumalta. Silloin joulukuussa Lusian päivänä, 13. päivä. Eli siinä on ollut haastetta kerrakseen. Koska on ollut haastava ja vähän vaikea peli minun makuuni. Nyt aloitetaan käymällä vähän näitä menneitä saavutuksia läpi. Nyt on suuri juhla, koska ollaan hyvin kyllä pärjätty sen pelin kanssa, vaikka on ollut vähän haasteita. Aloitetaan tämä keskustelu. Eli saavutukset. Mäpä näytän täältä, jos te ette huomaa. Deal with it. Osta aurinkolasit kaupasta. Yleinen. 58% pelaajista on saavuttanut tämän. Ansaittu 13. joulukuuta 2020. Kaljaa. Kerää 1000 kaljaa. Epätavallinen. 46% pelaajista on tämän saavuttanut. Ansaittu 13. joulukuuta. Tyylikästä. Osta hattu kaupasta. Yleinen. 52% tämän on pelaajista saavuttanut. Ansaittu 16. joulukuuta. Viinaa. Kerää 500 viinapulloa. Epätavallinen. 13% pelaajista on tämän saavuttanut. Ansaittu 17. joulukuuta 2020. Ei päätä palele. Osta pipo kaupasta. Epätavallinen. 43% pelaajista on tämän saavuttanut. Ansaittu 17. joulukuuta. Nyt on lippis. Osta lippis kaupasta. Epätavallinen. 42% pelaajista on saavuttanut tämän. Ansaittu 17. joulukuuta.
Hyvää joulua! Osta tonttu lakki kaupasta. Epätavallinen. 39% pelaajista on saavuttanut tämän. Ansaittu 17. joulukuuta. Lappu 22. Saa 10 pistettä. Lappu Niilossa. Epätavallinen. 48% pelaajista on saavuttanut tämän. Ansaittu 17. joulukuuta. Otan vähän henkeä välillä. Kyllä. Vähän tuosta vähän simaa päälle, niin vähän virkistyttää tuossa. Jatketaan. Masseissa kerää 10 000 rahaa. Epätavallinen. 47% pelaajista on tämän saavuttanut. Ansaittu 17. joulukuuta. Geiniä kerää 500 pulloa. Harvinainen. 2% pelaajista on saavuttanut tämän. Ansaittu 18. joulukuuta, jolloin jäätiin joululomalle. Absinttiä kerää 500 absinttipulloa. Erittäin harvinainen. 0,3% pelaajista on saavuttanut tämän. Ansaittu 19. joulukuuta 2020. Lappu 22 Pro saa 20 pistettä Lappu Niilossa. Epätavallinen. 19% pelaajista on saavuttanut tämän. Ansaittu 22. joulukuuta. Lisää kaljaa kerää 10,000 kaljaa. Harvinainen. 2% pelaajista on saavuttanut tämän. Ansaittu 30. joulukuuta 2020. Se oli viimeinen tällä 2020-luvulla. Alkaa sujua. Saa 30 pistettä Lappu Niilossa. Harvinainen. 9% pelaajista on saavuttanut tämän. Ansaittu 2. tammikuuta 2021. Kaljaa niin pirusti. Saa 50 pistettä Lappu Niilossa. Harvinainen. 3% pelaajista on tämän saavuttanut. Ansaittu 23. tammikuuta 2021. Ja sitten, mitä siihen tulee, niin käydään vähän läpi tuossa ennen kuin käydään se viimeinen saavutus läpi. Eli vähän niitä, missä ne niinku tuli ne pisteet. Katsotaan ne vielä, jos maltat odottaa. Niilon kaljat pelistä. Erikoishaastattelu. Kuluneista saavutuksista. 10 pistettä tuli yhteisissä tiloissa.
Muhoksella kotirannassa 17. joulukuuta 19 pistettä tuli Haapajärvellä omassa huoneessa mummun luona 19. joulukuuta. 20 pistettä tuli Haapajärvellä mummun olohuoneessa 22. joulukuuta. 29 tuli yhteisissä tiloissa Muhoksella kotirannassa 2. tammikuuta 2021. 30 tuli omassa huoneessa, siis kodissa Muhoksella kotirannassa 2. tammikuuta, eli se on saavutus. 40 tuli omassa kodissa Muhoksella kotirannassa 2. tammikuuta 2021. 44 tuli omassa kodissa Muhoksella kotirannassa omassa WC:ssä 2. tammikuuta. Eli se tuli puhelimella. 50 saavutus tuli omassa kodissa Muhoksella kotirannassa huoneessa. Hyvä tämäkin. 23. tammikuuta 2021. Kyllä. Onnittelut koko pelin ansiosta. Kuuluu Niilo tubettajalle. 54 tuli omassa huoneessa Muhoksella huoneessa yli 50 silloin 23. tammikuuta 2021. 74 tuli omassa kodissa huoneessa omalla sängyllä pelasin. Se tuli 16. helmikuuta 2021. Se oli laskiaistiistai. 83 taisi tulla Haapajärvellä, niin tulikin. Mummun olohuoneessa noja tuolissa 12. maaliskuuta 2021. Silloin mummu oli hautajaisissa siihen aikaan. 88 tuli Haapajärvellä minun omassa huoneessa mummulla 2. huhtikuuta 2021 pitkänä perjantaina. 90 tulla tupsahti mummun olohuoneessa noja tuolissa Haapajärvellä 6. huhtikuuta 2021 ja jäi toistaiseksi tauolle 6.4.2021. Ja piti kertoa yksi asia vielä tässä. Eli viime viikolla 23. huhtikuuta oikeastaan päätettiin, että en pelaa Niilon kaljat peliä pitkään aikaan ja vasta kesäkuussa. Mutta eilen, kun ei ollut muuta tekemistä, niin aloin pelaamaan peliä. Ja nyt keskustellaan aiheesta, miksi yritin saavuttaa 100 pistettä Niilon kalja pelissä. Koska mulla on ollut
vähän vaikeeta lähiaikoina. Siksi minä rupesin kokeilemaan uutta ennätystä. Ja tämän pelin ansiosta minä olen saanut elää ihan normaalisti. Siksi, koska minä sain eilen sen uuden pistemäärän, eli viimeinen saavutus. Kyynel päästään irti koko pelistä. Päästän irti koko pelistä lopullisesti. Ja en pelaa peliä enää koskaan. No niin, mitä siihen tulee, niin nyt päätetään tää päivä. Ja viimeisin saavutus isosta jankkauksesta. Vihdoin ja viimein se iso saavutus oli, eli 100 huippupistettä. Jee, jee! Nyt on juhlan paikka. Otetaanpa vähän sitä simaa päälle, niin vähän kuule virkistytään tässä, kun peli on pelattu. Kun pelasin rauhallisesti, vaan kun pelasin rauhallisesti, vaan onnistuu kyllä, kun pelaa, niin se sitten onnistuikin lopulta. Elikkäs viimeinen saavutus oli, nyt on hurjaa, saa 100 pistettä plappy Niilossa. Erittäin, erittäin harvinainen. 0,2% pelaajista on saavuttanut tämän. Ansaittu 30. huhtikuuta 2021. Kiitos kanssanne tästä pelihetkistä kanssanne. Lopulta hyvästi Niilon kaljat peli. Kiitos yhteistyöstä kanssanne. Toivoo Niilo 22 tubettaja. Eli plappy Niilossa 100 pistettä. Joo, kyllä. Tästä vähän viinaa päälle, niin vähän virkistytään. Kiitos yhteistyöstä pelin parissa. Pannaan vielä yksi kappale, joka varmasti lopettaa tämän hetken teidän kanssanne. Tämä oli erikoishaastattelu.
nyt. Kiitos yhteistyöstä kanssanne. Niilon juomat, kaljat, peli. Kiitos. Irti jää karkuun. Pannaan tuossa soimaan. Heippa. Kiitos haastattelusta. Nyt. Kiitoksia haastattelusta. Oli mukava tämä hetki teidän kanssanne. Näkemiin. Ajatusten herkkien, tiedän sinut vallanneen. Viihdyt seurassani mun, alat rakastua. Totuuden mä kun, en huijata voi sua. Kiinni ja köysin, jos on tarkoitus sulla. Irti ja karkun, silloin Athena mulla. Sellainen vapaus, kieto mua vapaus. Harvoin jään paikalle. Kiinni ja köysin voisin hetkeksi tulla. Irti ja karkuun kohta mielessä mulla. Sun hartesta lentään, karkuun kun kipeän. Tunnen taas palanneen. Tämän selväksi teen. Jos perhe on, etsi mua.
häikäiset mua ja mietin nyt vaan sut sen kuinka saisin huomaamaan. Sä häikäiset mua ja silmälliskin saa sydämen liekkeihin. Sä häikäiset mua, oot voittamaton, sun tahdon se vain mun haave on. Sä häikäiset mua, hei etkö jo nää, on myörällä miehen pää. Nyt tiedän harhaavainen ennen haintin, ja siksi lämpöä paille aina jäin. Vaan kun sut näin taas toivon sainkin, kaikki kääntyy parhain päin. Sä häikäiset mua, oot voittamaton, sun tahdon se vain mun haave on. Sä häikäiset mua, hei etkö jo nää, on pyörällä miehen pää. Sä häikäiset mua ja mietin nyt vaan sut sen kuinka saisin huomaamaan. Sä häikäiset mua ja silmäyskin saa sydämen liekkeihin. Sä häikäiset mua, oot hoittamaton, sun tahdon se vain mun haave on. Sä häikäiset mua. Tuntuuko, että olet ongelmiesi kanssa yksin? Ettei kukaan ymmärrä, mitä koet? Jossain on ihminen, joka on kokenut juuri saman, mitä sinäkin olet käymässä läpi. Nämä ihmiset ovat selvinneet siitä. Thank you.
kuulin loppuikuisuuden. Sateinen ja liian pian saapui loppuikuisuuden. Hyvästi Niilon kaljat peli. Hyvästi. Hei hei.